Pitkästä aikaa. YouTube. Suurimmalle osalle on varmaan tullut selväksi muiden medioiden tai jonkun muun kautta, että Deku-projekti on saatu jo pitkään aikaa sitten aika lailla valmiiksi. On jäänyt tämän videojen tekeminen vähän vähemmälle ja siihenkin on aika paljon syitä. Yksi syy on se, että mulla ei tänä päivänä enää ole tietokonetta käytössä. Mutta nyt mulla on tämmönen semmonen puhelin, jossa on semmonen kamera, jolla kehtää kuvata. Ja nykyinen teknologia mahdollistaa se, että se voi editoida myös puhelimella. Eli ei ole enää ei voi pitää enää selityksenä sitä, että ei pystynyt editoimaan. Ja lisäksi aika on vienyt muuttorumpa ees takaisin. Mä oon nyt toisessa kämpässä jo vielä videoita kuvatessa asuin porukalla kotona. Ja nyt alkaa olla tilanne rauhoittunut ja mulla on tossa yksi kimppatalli kavereiden kanssa. Ja on muutettu kotitallinta pois, on lämpimät tilat ja uusi projektikin on jo hyvällä alulla siellä odottamassa. Ja toinen syy on tässä, joka vie aika paljon muuta aikaa. Tämän syyn nimi on Kiara. Sekin on jo aika iso. Pentu aika on ohi. Nyt saattaisi olla ehkä vähän aikaa kuvatakin videoita. Mulla on itellä nyt 850 2-litrainen R-muttereena. Tämäskään auto ei ole vielä valmis. Tämä on kyllä tämä liikkuu, mutta ei läheskään valmis. Ja aika paljon kuvattavaakin teille kyllä löytyy, että jos vaan nyt saan otteen tästä hommasta, niin eiköhän tämä tästä alattaisi rullaamaan, että jotakin saisin kuvattua sekä tämä että sen 850 laittamisesta. Niin. Eikä tässä sen kummempaa ole selittää. Tilanne on tämä ja näillä mennään. Ranteet auki ja ammeessa. Tässä nyt ajattelin pikku koeajon pyörähtää tällä autolla ja kuvata vähän, että miltä tällä näyttää ja miten tämä toimii. Äänimaailmahan tässä on niin normaali Deku. Nyt sitten me ollaan menossa tuon pikku Kiaran kanssa kattoon vähän sitä uutta tallia ja kasipätkää, jos saisitte irti semmosesta reissusta jotain. No niin, ja tänne saavuttiin. Tässä on tää 850 projekti. Tähän pitäisi alkaa laittaa ahin.
loppuunsa paikolle. Tässä on uueahtimen pakopesä 7. 16 T-Mitsu ahdin ja sitten tämmöstä vähän isomman luokan pakoputkia 3 tuumaa. Ja tässä kaikkea muutakin tässä on niinku ikkuna pitäisi laittaa paikalleen ja puskurin tästä käytin jo irti ja maalasin uusiksi, se oli aika heikossa hapeessa ja silleen ja hienokin remonttihommissa. Niin siinä olisi vielä tekemistä, että kun löytyy aikaa vaan värkätä ja silleen. Siellä näkyy. Ahtimen keskiö on paikallaan ja kompressori. Vanha pakoputkikin siellä näyttää olevan. Ja tältä meiltä näyttyy VSR Parts öljyä ja vapaa virtaa suodatinta. Tää on ihan ok kunnossa sisältäkin, että ei oo ihan pilalle revitty. Mutta niin, tästä me lähettää toista autua rakentamaan. Niin ja tosiaan sen verran tästä alkuperäisestä rajasta. Tätä on niin ajatellaan valmis ja moottori saattiin hyvin sinne. Kaikki toimii ihan ok. Vähän vaan tahtoo huohottaa. Vuottaa muutenkin öljyä. Viime viikonloppuna vaihtoi venttiilikuvan tiivistön taas. Se meni yllätys jälleen kerran paskaksi. Pitäis varmaan ehkä olla isompi huohotin tai jotakin. Ja imusarjan tiivistön vaihto on myös, kun se piti semmoista suhinnaa. Ja joo, se tuo huohotusjärjestelmä, niin vähän tekkapoo, se tahtoo paskua noita tiivisteitä ja sitten nää lakkaa kusemaan öljyä. Että pitäis varmaan tehdä toinen tämmönen samanlainen, vaikka tähän ei tästä nää. Pääsis moottorinkin ilma huokasemaan sieltä pois. I'm always mentally